siellä kahden napoissa tosiaan 6-vuotiaana ja 10-vuotiaaksi sinne. Ja sitten sen aikana valmentaja, niin pyydettiin Interiä ja se otti koko joukkueen mukaan tänne. Ja siitä se vähän niin kuin lähti. Mutta minkälainen muutos aikana silloin oli? Tuli niinku kuitenkin Kaapokin hoitaa juniorihommat hyviä ja muuta, niin miten sitten se muutos tänne Interin tuleminen tuli? No, isompi seurata sinänsä. Oli se hieno. No miten se myös sun sit tiedon oli Interi? No mä aloitin jalkapallon 7-vuotiaana ja sit mä Kaapossa. Ja sit siitä mä sain kutsun Interiin tryoutteihin ja sit sitä kautta mä niin kun, päätin tulla tänne. Mutta onko sulla Kaapos joku valmentaja, mikä sanoi, että sun kannattaa ehkä lähteä niin ponnista vähän ylöspäin? Joo, tai sano parille pojalle, että kannattaa mennä tonne, että siellä saa enemmän, tai silleen panostaa vielä enemmän junnuihin, niin kehittyy paremmin. No miten siellä tämä nykyinen Interin valmennus on aika perusteellista. Käydään tosiaan nytkin teillä oli videotreenejä ja käydään tosiaan tarkkaan jokaisen pelaajan kohdalla. Niin minkälaisen itse pidät tätä tasoa? Että miten vaikuttaa sun kehityksiä ja muuta? No totta kai. Aina kaikki virheet katsotaan pelistä ja et mihin olisi paremmin voinut sijoittua ja mihin syöttää paremmin. Et kyllä siitä oppii totta kai. Mitä mieltä sä Emil on niin tästä niin yleensäkin tästä pelaaja, jolla on niin henkilökohtainen valmennus melkein voi sanoa? No se kehittää kyllä tosi paljon enemmän kuin muuten. Just tää kun Jan sanoi, että katsotaan pelin jälkeen myös, että miten kehitetään vielä enemmän. No vielä sulla riittää aikaa niin omaan harjoitteluun? Joo. Entäs Jan, vielä kun potkua? Tottakai. No, se on tosi tärkeä osa. Teillä on nyt viikonloppuna vastassa Tampereen Palloviikot, mikä on aika kova ryhmä kuitenkin. Se on paljon niin hyvä ryhmä ja taitava ryhmä. Miten sen tuttu joukkue Tampereen Palloviikot sulla on, Jan? Oliko me pelattu nyt sitten? Ei me olla. Ei olla. Nyt mä en oikein muista, miten ne pelaa. Kuulla joku on sanonut ainakin, että Palloviikon peli on hyvä. Pitäisi omalla pelillä hoitaa. Ja ne pelaa tosi lyhytöttä peliä, ne pelaa tosi nopeat peliä, se on tosiaan paljon ruskita pitkää palloa kyllä. No millä miettii sä niin lähdet tähän viikonloppuun? Nyt on kuitenkin mennyt hyvin ja nyt on mahdollista niin asemia parantaa vielä. Joo, siis positiivisin miettii. Joukkueella on tosi hyvä fiilis nyt, treenannut tosi hyvin ja kyllä se voitto sieltäkin tulee. Nyt kuitenkin Interi, niin kun katsoo meidän edustusjoukkuettakin, niin se on täynnä nuoria, lupaavia ja jo valmiitakin pelaajia. Niin koetko itsekin, että sulla on niin hyvät mahdollisuudet nousta myös niin pääsemään ja nuorena pelaa Veikkausliigaa? No, kunhan jaksaa treenaa ja kovaa ja tälleen. Kyllä pari kertaa usein. No mutta Emil, niin ketä sinun pelaaja, ketä sä erityisesti seuraat niin meidän edustusjoukkuessa? Chelmani, se on semmonen, että jota katsoo paljon ja sitten no suurimmaksi osaksi näitä junnun pelaajia siellä, että miten ne pelaaja tällä. Nyt kuitenkin Janni, niin mikä nyt on teillä oma pelikin viikonloppuna, nyt Emminkisat alkaa nyt, niin mikä sulla on se joukkue, mitä erityisesti lämmittää sun mieltä, jos se menestyy Emminkisossa? Ranska on se. Ja Ranska on myös mestari vai? On. Mitä se Emmi nyt? Saksa vielä. Aha, no sitten näin oli kaksi eri vaihtoehtoa, mutta ei mitään muuta, hei se meidän viikonloppu peleihin.